Seuraavan laulun nimi on Barbie ja Ken. Vielä tähän iltapäivään mennessä en tiennyt, kuka ja mikä on Ken. Sen mä tiesin, että Barbie on semmoinen nätti nukke. Mutta sitten Jenna Koskeniemi kertoi mulle, että Ken on mies Barbie. No eikö tasa-arvon nimessä silloin Barbie on nais Ken? No, kenpä tietäisi sen, mutta joka tapauksessa se on varma, että tänä iltana Jenna Koskeniemi on Barbie ja Ken on Ken, selviää sitten siitä laulusta. Kaikki ei oo näin, voi mennä moni juttu oikeasti väärinpäin. Mut leikessämme joka päivä yhden kauniin haaveen näen. Mä tahdon sitten joskus saada ihan oon.